Morjesta, mä oon DJ Orion ja on saanut viereeni tänään aivan järjettömän tunnetun, järjettömän pitkän uran tehneen ja erittäin merkityksellisen artistin, joka päästetään avaamaan oman keikkalaukkunsa salaisuuksia. DJ Orkidea, tervetuloa. Kiitos. Miten sä määrittelisit itsesi heille, jotka eivät välttämättä vielä tiedä, että kuka on DJ Orkidea? DJ:nä aloittanut, siitä artistiuteen siirtynyt, promoottorina ollut kanssa, tehnyt tapahtumia parikymmentä vuotta, DJ:nä 26 vuotta, musadikkari. Tänään rautetaan vähän sun keikkalaukun salaisuuksia ja katsotaan minkälaista roipetta sieltä löytyy. Sä oot elänyt sen vaiheen, että ollaan roudattu keikalle 20 kiloa vinyyliä vuosien ja vuosien ajan. Onko tää nyt jotenkin niinku helppoa aikakautta sitten, että kun kaikki on vaan parilla muistitikulla tai muissa digitaalisissa formaateissa matkassa? No vähän silleen ristiriitaiset fiilikset siihen, että toisaalta onhan se reissaaminen helpompaa ja se, että mä oon esimerkiksi tullut tosi hyväksi siinä, että mä esitän, että vinyylilaukku on tosi kevyt. Että siellä lentokentän check-inissä, että punnitaanko toi laukku? Ei tarvii. Tää on ihan varmasti alle 8 kiloa. Jos kuitenkin punnittais, ei. Laitais tohon noista, että 22 kiloa. Mutta ei ole jäänyt koskaan vinyylit sitten niin, vai on vaan pitänyt checkata ne sisään? Joo, on pitänyt checkata sisään ja sit kans joskus mä olin itse asiassa lähdössä Tokioon keikalle. Ne ilmoitti, että tästä tulee ylipainoa, sun pitää käydä maksamassa nää nytten. Ja mä olin ihan viime hetkellä muutenkin siinä, mulla on pelkästään jenejä ja mun pitää ekaksi jonottaa lentokentällä siihen rahanmaksupisteeseen, sen jälkeen pitää jonottaa sinne ylipainon-maksupisteeseen ja sen jälkeen vielä uudestaan ehtii siihen check-iniin. No mut miltä näyttää sun tän hetken keikkalaukku? Se yleensä keikkareissut on aika lyhyitä, kuitenkin päivä tai korkeintaan 2, niin reppu, mihin mahtuu vaihtovaatteet, hammasharjat ja näin poispäin. Tää on sairaan ohut. Onks tää niinku vaan tyhjä tällä hetkellä vai niinku levenee? Se on tyhjä. Okay. Mä en ottanut tätä varten kuitenkaan, mä oon laittanut sinne vaihtovaatteita ja beautybagia ja niinku kaikkea tätä näin. Että tää kyllä sit niinku käytännössä on sellainen Katsotaan mitä sieltä löytyy. Mitkä on niinku 3 tällaista essential asiaa, mitä DJ Orkidealla sieltä on. Otetaan ensimmäistä esiin. Ehkä tää ensimmäinen on mä mietin, että tää on varmaan jotenkin niinku tylsä, mutta mä en vaan niinku voi olla niinku sitä mainitsematta, että siis tietokone. Tässä kulkee studio mukana, ehkä enemmän tulee niinku radio-ohjelmia tai mashuppeja tai bootlegeja tehtyä täällä, jos on reissun päällä. Osa livekeikoista tulee tehtyä täällä näin, mutta sitten totta kai koko niinku digitaalinen elämä, kaikki mun musakirjasto 26 005 on tässä näin. Sitten tietysti koko sellaisen digitaalisen elämän manageroimishomma niin tapahtuu täällä näin. Hirveän monet DJ:t, keillä on läppäri tuolla noin, niin tää on sitten myös nimenomaan se soittotyökalu. Niin kuinka monta prosenttia sun keikoista menee niin, että läppäri on siinä auki ja musat tulee sen kautta sitten yleisölle? Ehkä muutamia keikkoja vuodessa tulee soitettua Native Instrumentsin traktorilla ja jollain kontrollerilla, mutta yleensä menen ihan siis USB-tikkuhommalla sen takia, että se on vaan käyttövarmuudeltaan, ne Pioneerin soittimet ne toimii ja sitten se on sellainen, ettei tarvii miettiä, että jos kone kaatuu tai jotain tällaista. Mä itse asiassa just soitin vuoden huiput gaalassa tossa muutama viikko sitten. Siinä niinku kesken gaalan niinku oli 5 minuuttia seuraavan osion alkuun. Mä ajattelin, mä tehdä tässä näin yhden jutun tietokoneella, siirtää jotain faileja jollekin niinku tikulle. Mun koko kone meni ihan totaalisen jumiin. Se ei tehnyt siis yhtään mitään, vaan niinku rantapalloa pyörii. Sitten mä odotan siinä minuutin, josko se lähtis liikkeelle. Ei lähtenyt, sit pitää bootata ja mun musat tuli siis koko sen gaalan, kaikki musat tuli sieltä niinku mun koneelta. Pitää bootata kone ja sitten vielä crashaamisen jälkeen siihen tulee se, että se tsekkaa sen, niin se niinku pop. Ai kauheeta. Pop. Pop. Sitten 2 minuuttia. Pop. Pop. Ja just joku ehkä niinku 5 sekuntia ennen sitä saa sitten taas softat käyntiin. Et tietokoneissa on kuitenkin se oma tietty epävarmuustekijänsä. Se taisi olla vuosi 2010, kun sä soitit 23 tunnin setin. Ja oliko silloin oltiin kuitenkin niinku, siitä on vuosia aikaa. Oliko suurin osa musasta, mitä silloin sillä keikalla 23 tunnin aikana soini vinyyliä vai tuliko silloin USB-tikkuja tai CD-tä käytettyä? Millä silloin mentiin? Mulla oli siellä mukana muistaakseni 300 vinyyliä
Ja siis silloin ei ollut vielä yhtään soitin, mihin menisi USB sisään. Ei mulla CD-tä. Ja mä poltin, ja totta kai, koska joka levystä pitää olla niin kuin tuplaversio, jos haluaa soittaa peräkkäin sille levyllä olevia biisiä. Mä poltin muistaakseni 62 CD tästä keikkaa varten. Ja koska myöskin ehkä muistat, niin sit niitä ei sanonut polttaa liian nopeasti, koska muuten ne ei välttämättä lukenut niitä. Niin mulla meni noin vuorokausi, niin kuin yksi päivä, sellainen päivä meni niin kuin niiden levyjen polttamiseen. Ja no, nykyään sieltä laittaa USBin kiinni ja sitten siirtää failit, niin vähän helpompaa. No mutta tää on hirveän tekninen muisto siltä keikalta. Minkälaisia muita muistoja jäi mieleen 23 tunnin ajalta? No kyllä se varmaan, jos kysytään niin kuin, mikä on ikimuistoisin keikka, niin kyllä se on varmaan se, että 23 tuntia uuden vuoden päivä Red Roomissa alkoi jatkoina, sitten muuttui viideltä aamulla, muuttui päiväbileiksi ja sitten siitä, koska silloin uuden vuoden päivä olisi lauantaihin, niin sen takia kanssa sitä haluttiin tehdä just silloin ja sitten muuttui ihan iltabileiksi ja se oli koko ajan oli jengi oraamassa joku ehkä 1600 tyyppiä sen niin kuin koko niin kuin aamuna päivänä illan aikana. Et ehkä se niin kuin lopun niin kuin hurmos, kun on vihdoinkin päässyt sit, niin kuin sen läpi ja sitten lopussa soittaa klassikoita ja siellä on frendejä, niin se on kyllä tosi spesiaali. Tästä voisi tehdä oman videonsa tästä 23 tunnin setistä ja käydä kaikki jutut läpi, että mitä söit ja miten valmistauduit ja niin edelleen, mikä olisi mun mielestä ihan hauska tutoriaali. Ja mun mielestä hienoa nytten, että aletaan olla niin kuin lainsäädännön puolesta siinä tilassa, että 23 tuntia ei ole enää se niin kuin maksimi, mitä voi vetää, vaan sitten voi jossain vaiheessa, että milloin tuplat sitten. 72 tuntia. Mitä muuta löytyy keikkalaukusta? Mä otin mukaan Kindle Readerin, tulee tullut aina luettua aika paljon keikkareissulla ja sit mä oikein osaa päättää siinä lähtiessä, että otaks mä niinku tän kirjan vai ton kirjan, ja sit mä pakkaan niinku 3 kirjaa, mistä mä kuitenkin luen vaan yhdesti sen 20 sivua, niin sit siitä vinkkelistä se, että on tää, missä menee matskuun mukana, on tosi kätevää. Ja mä oon sellaisen Blinkist-palvelun suuri ystävä, mä en tiedä, ootko sä kokeillut? Joo, sellaisia kirjoja niin kuin ikään kuin lyhennettyinä versioina, eikö vaan? Joo. Eli about niin kuin 15-20 minuutin niin kuin, formaattiin. Suurin osaan ei ole fiktiota, mutta elämänkertoja tai ihan muuta niin kuin faktakirjallisuutta. Tosi kivoja sellaisia, niin kuin, että pystyy just, että jos on puoli tuntia tai tunti, niin pystyy pureskelemaan siitä. No sä reissaat paljon, sitä varten toi on ihan siis tosi tärkeä. Mikä on ollut tämmönen niin kuin pisin pistokeikka, että on vaan niin kuin käyty nopeasti jossain maassa soittamassa keikkaa ja sitten reissattu ihan valtavat määrät sitä varten? Buenos Aires on sellainen, missä mä kävin, mä taisin olla kai 12 tuntia siellä perillä. Mä lähdin perjantai-iltapäivänä Helsingistä, Helsinki, Lontoo, Sao Paulo, Buenos Aires. Tuli sinne niin kuin iltapäivältä alkuillasta, soitin keikan, menin jatkoille, sit suoraan niin kuin sieltä sitten koneeseen ihan tarkoituksellakin, koska sit pystyn niin kuin nukkumaan koko sen ja sit samaa reittiä takaisin. Ja mä olin silloin Nokialla duunissa, niin suoraan sitten niin kuin toimistolle maanantai-aamuksi töihin. Sä sanoit, että 23 tunnin keikka oli sulla ehdottomasti ikimuistosin. Niin mitä muita ikimuistoisia keikkoja tulee mieleen? No varmaan sellainen transbileet kuin Transmission, mikä on Prahassa. Transen yksi isoimpia tapahtumia, myös niinku tuotantostandardeiltaan ihan sellainen niinku tosi... Äärimmäisen visuaalinen tapahtuma. Että ainakin ne videot on ihan huikeet katsottavaa. Se oli vielä sellainen, että kun menin sinne, niin mä tarkoituksella jotenkin en hirveästi halunnut katsoa mitään, koska mä ajattelin, että okei, mä haluan liian jotenkin kauhuisena tai jännittyneenä. Niin sitten jotenkin kun vaan tulee sinne, että kävelee omalle keikalle ja siinä on se 21 000 ihmistä ja 20 000 ihmistä, niin oli jotenkin niin kuin tosi, en mä ole soittanut ennen niin isolle yleisölle. Et se oli ihan sen koko luokkaansa se tuotannon hienouden takia tosi spesiaali muisto. Otetaan kolmas tärkeä itemi, mitä löytyy keikkalaukusta. Mä otin tällaisen asian, mikä on niin kuin nyt tärkeä. Mä uskon ja toivon myöskin, kosia mua. Juska, mä kosin sua mun DJ-korvatulpalla. Kerro, mikä on DJ-korvatulppa? Elasin korvatulpat. Mä olin tietääkseni ensimmäinen DJ Suomessa, joka tällaiset teetti joskus, olisiko ollut 96 tai jotain sellaista. Alun perin tehty siis melusissa tiloissa työskentelelle ihmisille. Mitä se tarkoittaa, että sä teetätit nää? Mikä se tekniikka
on? Miten nämä niinku eroaa tavallisista tulpista, mitkä vaan laitetaan päähän? Eli siis ne on oman korvan mukaan muotoiltu ja siinä on filtteri, mikä eli ne valetaan ikään kuin. Joo, siinä laitetaan sellaista tahnaa ja jokaisen korvaan ne on itse hyvinkin erilaisia, niin siitä tulee just sun korvaan tehdyt, ne pysyy tosi hyvin kiinni siellä ja siinä on filtteri, mikä leikkaa kaikkia taajuuksia tasaisesti, eli musiikki kuulostaa lähestulkoon samalta, mutta vaan hiljaisemmalta. Eli ei sellaisena muhjulta, jos käyttää niitä keltaisia tavallisia tulppia. Ja tää on tosiaan, siis tää on niinku nyt hyvä asia, koska sitten korvat ei ujella tai niinku satu tietenkään silloin, mutta mä uskon, että sitten ehkä 10 tai 20 tai 30 vuoden kuluttua mä kiitän sitten entistä enemmän näistä. Suosittelen kaikille, maksaa parista euroa ja ehkä paras sijoitus, mitä on ikinä tehnyt. Vielä ikimuistoisia keikkoja. Jos 2 on käyty nyt läpi, niin löytyykö vielä 3, mikä on jäänyt mieleen matkojen varrelta? Ehkä sellainen, tää 3 on sellainen ei niinkään oma DI-keikka, vähän spesiaalimpi juttu, eli Classical Translations-konsertti, mikä tehtiin 2016 Musiikkitalolle, missä mä olin kuratoimassa sitä, jossa transe- ja konemusaklassikoita otettiin ja Lowland Petri Alanko sovitti niistä versioita orkesterille yhdessä Pessi Levanon kanssa ja Helsingin kaupunginorkesteri kuorojen solistien kanssa esitti sit niitä. Niin se oli sellainen jotenkin sen koko niinku pitkän DI-historian ja sen musiikin ja tietysti niinku Unityn järjestämien klubia ja kaiken tämän niinku koko sen historian yhtäkkiä sen kuuleminen 1,5 tunnin sellaisen niinku orkesterikokemuksena oli jotain ihan niinku mielettömän niinku sykähdyttävää ja sitä taisi katsoa joku, olisiko ollut 13 000 tyyppiä katsoi se on livenä, että sekin oli hauskaa, että niinku live-yleisö, mutta sitten sille on tää iso online-yleisö. DI Orkidea, kiitos keikkalaukun avaamisesta ja upeista bilemuistoista. Hei, kiitos.